Dödisrapittaa morjan tietki täällä. Hardcore Nutslockia ja en kyllä muista milloin viimeksi on tehnyt 3 jaksoa tätäkin putkea, mutta nytpähän tuli tehtyä, että ja tässä viime kerralla päästiin tänne Blackthorn Cityin ja napattiin 2 kilon maila tuolta. Ja nyt olisi tarjolla, että mentää salille. Se on aina hyvä vaihtoehto Mutta me painotaankin tänne alemmalle routelle. Ja nyt täytyy tehdä pieni tarkastus täältä kartasta. Et onks tää niinku tää... Eli tästä saadaan napata yksi, koska me ollaan täällä, muistaakseni tältä routelta napattu jo joku, mikä silloin heti pelin alussa pääsee sille niinku periaatteessa tän pitkän routen alkuun, mutta se on oma tommonen mini-route. Sitten se on välissä Dark Cave, ja sitten tulee tää Mountain Road. Vai Riverbuckalet Mountain Road, joo no se on kiva juttu. Oi oi, siellä on miekkäti. Tuolla on vauhti parilla. Joo, on vähän samannäköinen kuvio. Ja elikkäs Dark Cave. Täältä me ollaan napattukin jo Pokemoni silloin. Ihan pelin alkupuolella napatti se Zubatti. Ja täältä tulee taas samanlainen uusiksi. Tänne tullaan joskus, kun meillä on Flashi mukana. Eli ei nyt. Vaan nyt mennään ihan tää roote alaspäin. Me voitais periaatteessa mennä jopa 2 kertaa. Koska tää voi mennä useammasta eri niinku, kohasta. Et saa eri itemeitä. Joten, no, meillä on nopeutusnappi olemassa. Meillä ei periaatteessa ole minkäännäköistä aikarajaa, paitsi että mä yritän tehdä about 30 minuutin jaksoja. Mutta se meinaa, että sinä voi jatkaa vaan seuraavassa jaksossa suoraan. Jos käy oikeasti, että me halutaan mennä 600 kertaa tää route, mutta katsotaan, selvitääkö vaikka 2 tai 1, jos me nyt saadaan about kaikki tärkeimmät jutut. Ja paralyysi. Olikohan meillä siihen joku? Poisonin ottaa pois. Okei, no sit täytyy samantien heittää Kunkutar. Toinen otetaan Sirikkeli kärkeen. Vähän pelottaa, mutta vaihdetaan se vaan sit samantien pois tosta kärjestä, jos tapahtuu vaaratilanteita. Täältä tulee Gligar. Okei, tää on ihan mielenkiintoinen. Ja okei, ei sit kuitenkaan jäänyt. Mutta pompulla. Ja heitetään Sleep Powderia. Ja laitetaan pari kappaletta. No laitetaan vielä yksi. Joo, hyvä. Erittäin hyvä. Ja sitten ei muuta kuin ultrapalloa perään ja se jäi sinne. Ja sitten tälle pitää keksiä joku näppärä nimi. No tää nyt on taas eka, mikä tuli mieleen. Tää ei oo nyt mitään kaikkein vahvimpia, mut... No tää nyt olkoon vaikka Liituri. Keksitään tolle joku parempi nimi, jos me otetaan se tiimiin. Sit jos mulle tulee joku näppärä nimi silloin mieleen, mut se ei oo vielä ajankohtaista. Tuolla on Hikeri, joka me nyt jo missattiin. Ja nyt onneksi tässä ei oo vielä sitä Black ja Whitein päivitystä Sturdyyn. Et mikäli jollain näistä toissa, niin sit se jäis henkiin ja pystyis tekee self-destructin. Mut sitä pelkoa ei nyt onneksi ole. Ja surfi osuu 100-prosenttisella todennäköisyydellä. Ja tuolta tulee Max Potion, niin se on erittäin hyvä löytö. Ja tää tulee lisää keuduutta, no vetä nää surfit loppuun ja sit vaihdetaan joku toinen ton kärkeen. No voi helvetti. Okei, Fanpi. Se ois ollut ihan siisti. Fanpi on ihan hauska Pokemoni. Heitten tossa Soul Silverissä täällä ois ollut Skarmory. Muistaakseni meni silleen se Exclusive-systeemi. Mä en oikein tiedä, kummasta mä tykkään enemmän. Molemmat on ihan jees. Tää on nyt varmaan, että miten se edes meni, että oliko se just, että... Joo, kyllä se Fanpi oli. Mun mielestä Gligari taisi löytyy vissiin molemmissa. Et se oli sitten toi Skarmory ja Fanpi, mitkä on eksklusiive Pokemoneja. Ja täältä tulee joku Karate Kaifari. Laitetaan pakettiin. Sillä on Matsuki. Voitais ottaa esimies ihan varmoni vois pehmitetään ekaan vähän sen tolla Intimidated Aikuani, ja meillä on Choice itemi, noin. Olisin käyttänyt Strenukkaa, en mä nyt sit käyttänytkään. Tää on vähän nihkeä, että saada tän puhelinnumeron, kun lupaan, että mä tuun ikinä tappelemaan tuot vastaus soittaa mulle, että tuu tappelemaan tänne ton persereikään, mihin on vaikea tulla, mutta no en tuu ehkä kuitenkaan. Et
pidä hauskaa yksinä siellä koko loppuelämä. Niin, mutta otetaan ne kaikki nyt kuitenkin, että jos se soittaa jotain, niin hän älytään, että tuu hakemaan joku Mewtwo, niin kyllä mä varmaan käyn hakemassa sen. Nugetti, no lisää lopulta rahaa. Sitähän ei ollut tarpeeksi tässä vaiheessa, Metsnod. Piti varmistaa, että ääni rekordaa. Se on tässä vaiheessa ihan hyvä, kuitenkin alle puolet jaksosta mennyt, niin ei ihan käynyt harmittamaan niin paljon. Ja viime kerralla puhuttiin noista semilähiaikoina tulevista peleistä. Ja viimeiseksi mainittiin siinä toi Ei-Saturnio Collectioni. Ja seuraavaksi listalla on Super Smash Bros. Ja siitä tarviiks ihan hirveen paljon loppupeleissä puhua siitä, koska veikkaan, että suurin osa aikoo hommata sen. Mutta esimerkiksi vaikka se, että hui saatana, Sacrifice, nyt mä vaihan kyllä, mikä meillä on kärjäs. Okei, Gyrobon on aivan persem isku tälle. Kävi kuumottaa. Tää on Dauros kärkeen. Et viime viikolla julkistettiin periaatteessa 3 uutta hahmoa. Sieltä tulee tästä Fire Emblem Awakeningistä Lucina ja Robin. Ja Robinilta molemmat eri sukupuolet löytyy. Et siinä on mies- ja naisversio. Ja sitten Captain Falconin paluu, joka oli arvottavissa, mut miehistä joka tapauksessa. Ja tää on se route, miltä me ollaan saatu ja Pokemoni silloin joskus aikoja sitten, nyt ekassa tai tokassa jaksossa. Että ihan mielenkiintoista, ei nyt ihan, vaan koko tän vuoden odotetuin peli, jos nyt ihan pidättää totta puhumäkä pitää paskaa jauhetta, että tässä mä tois Smash Brosin. Silleen vähän harmittaa tavallaan, että toi Lucina on Martin kloonihahmo sillä erolla, että se miakka on niinku tasaisesti voimakas, kun Martilla se miakan kärki on se kaikkein voimakkain kohta. Että se sit täytyy vaan testata, että kumpi sopii enemmän omaan makuun. Että mä ite oon tykännyt kaikkein eniten, tai mun suosikkihahmo Smash Brosissa on ollut Marth. Ja sillä mä oon pelannut niinku ehdottomasti kaikkein eniten. Joten saa sitten nähdä, että viekö Lucina sen paikan vai ei. Ja sitten tuo Robin vaikuttaa kans tosi mielenkiintoiselta ja tosi siistiltä hahmolta. Koska no, tuo Fire Emblem Awakening on mun niin kun suosikki pelilistalla numero 2:na heti Vesperian takana, niin tää on tosi innoissani siitä, että se Robin tulee. Se kyllä voi olla, että sillä ei tule pelattua. Et se riippuu vasta siitä, että kun kerrotaan tarkemmin, että miten se toimii, tai miten se pelattavuus toimii, tai sitten kun sit pääsee pelaamaan itse. Koska silloin se, että ne sen tomet, millä se tekee niitä sen spesiaaliiskuja, niin ne hajoaa tietty käyttöön jälkeen, niin kuin Fire Emblemissä itemit hajoaa, kun niitä käyttää tarpeeksi. Ja sitten myös se sen Levinsordi, eli se sähkömiakka, niin se hajoaa, kun sit käyttää tarpeeksi. Ja sitten se on, että silloin, jos se tome on hajonnut, se tietyn tyypin, esimerkiks jos sulla on vaikka se ylös B:n Elvins tome hajonnut, niin sä et pysty käyttämään sitä up B recoveroa ollenkaan. Ja sitä käy se, että vielä tarkemmin, että onko silloin se, että jos painat ylös B, ei tapahtuuko sit mitään? Vai niinku, että onko se niinku tyhjä arpa silloin? Vai että onko se joku tosi paska versio sit hyökkäyksestä? Et sitä ei oo kerrottu vielä. Ja sit se, että kuinka tehoton se bronzesordi on, mikä tulee sit sen Levinsordin tilalle, kun se Levinsordi hajoaa. Kun se, että niitten tilalle tulee, sitä tietenkin ne ilmestyy ne vähän ajan päästä ne itemit takaisin. Mutta että kauan se aika on, se määrittelee tosi paljon se, että tuleeko sillä hahmolla pelattua. Ja nyt mennään tää toinen reitti, koska meillä meni näin vähän aikaa. Ja itseasiassa tää oli, me lähdin menee saman tien väärään reittiin. Okei, nyt hakataan tää Gligari, tää on ihan selkeästi on nyt esimiehen tehtäviäkään tässä pihalle. Ja täällä on tää Hikari. Joten Smash Bros. Seurataan tosi innolla. Ja eniten pelottaa se, että toimiks se nettipeli siinä. Koska Wiillä ei toiminut minkään pelin nettipeli, paitsi Mario Kartissa jollain asteella. Mut sekin johtui siitä, että se näytettiin jokaiselle pelaajalle pikkasen eri tavalla. Että jos se ratkaistaan samalla tavalla, että näytetään tää kaikille vaan pikkasen eri tavalla tappelupelissä, niin mitä helvettiä. Niin se ei tuu toimimaan ollenkaan. Sitten sitä täytyy pelata vaan offlineissa, mut se kyllä tivuttaa sen pelin
niin kuin sitä, että kuinka paljon sitä tulee pelattua, niin aika paljon. Että se olisi, että Kuben aikana ei edes ollut mitään nettiä konsoleissa, paitsi nyt Breakerin 2 ja Xboxissa oli jonkun asteinen nettipelitoiminto silloin, mutta itse en koskaan pelannut niillä netissä. Ja nyt me itse asiassa taidettiin jo vedä tää toisen kerran, se oli vähän lyhyempi setti. Siellä lopussa on tietysti yksi matsi vissiin, niin juostaan nyt suoraan sinne. Ja katsoa, että mistä kohasta. Niin, tähän väliin voisi melkein siitä voisi kysestä, kun toi Smash Bros. Käytiin seminopeasti, että niin, kuinka paljon te olette pelannut Brawlia? Ja sit, jos olette pelannut Brawlia, ja vastaus on, että ainakin jonkun verran, niin mikä on teidän lempari hahmosinta, että minkä toivotteet siihen Smash Bros. 4 on tulossa. Se on vähän tyhmä sen nimi. Super Smash Brothers for 3DS and for Wii U. Mä se voisi olla vaikka niinku Smash Bros. U tai Smash Bros. 4. Se voisi olla vaan silleen, että en tiedä mikä tuo ratkaisu on, että silleen keksit enää semmoista siistiä nimeä, kun niin on 64. No se on 64, se oli ensimmäinen. Mut sit Melee ja Brawl on molemmat siistejä nimiä. Jos se on olla vaikka siis insert ihan mikä vaan tappeluun liittyvä termi, niin se olisi ollut ihan hyvä. Tai Super Smash Brothers saunan taakse. Se olisi ollut ehkä meikän ehdoton suosikki. Mutta se käytiin sitten. Se pili siinä. Ja sitten mulla on tossa listalla, että jota saatan hommata tai hommaa myöhemmin, on Dark Souls 2. Mä ostin sen silloin julkaisusta, tai melkein julkaisusta, tulle Pleikkari 3:lle, mutta mä tykkäsin pelata sitä ykköstä PC:llä, ja kun se tuli se PC-versio myöhemmin. Ja mä toivoin, että siinä Steamin kesäalennuksessa olisi ollut toi Dark Souls 2, niin mä olisin ostanut sen. Siis se oli vissiin koko ajan jossain ihan mini-alennuksessa, mä olisin halunnut, että se on niin kuin reippaasti alennuksessa, vaan se kuitenkin ollut joku useamman kuukauden markkinoilla. Niin olisin toivonut, että se on pikkasen halvemmin, että mä hommaan sen sitten, kun se on Steam-alennuksessa niin kuin vähentää 50%, eli varmaan syksy- tai joulualennuksista. Ja sitten vedetään se, näillä näkymin ainakin, siis varmaan tulen pelaamaan se yksinkin jossain vaiheessa läpi, mutta ainakin niin kuin Villen kanssa vedetään se monin peli läpi, kun me mentiin se ykkönenkin, ja se oli ihan helvetin hauskaa pelata 200 läpi. Niin se on tuolla listalla. Sitten on se Infamousen, ton Second Sunin DLC, vaikka joku jotain light, missä pelataan sillä, joka oli niinku sivuosassa se Fetch-niminen naishenkilö siinä, niin se on niinku sen DLCn päähahmona. Niin se tulee ilmeisesti ensi kuun lopussa. Mä en tiedä vielä missä vaiheessa mä hommaan sen, että nyt mulla mä oon pitänyt sit jonkun verran taukoa sit pelistä. Silloin kun mä ostin sen, niin mä pelin sen niinku samaan viikon loppuun sen hyvisosuuden 100%. Nyt just kaikki droppii saanut, niin mä en välitä. Nyt mä oon pitänyt sit taukoa, et sit jossain vaiheessa ostan ton DLC, sit meidän varmaan sen uudestaan läpi. Tai varmasti vedän uudestaan läpi, mä aloin vetää sen molemmin eri tavoilla, että mä aloitin sen pahisrunin, mut varmaan täytyy aloittaa sit alusta. Ja sitten tuolla on toi The Last of Usin remaster-versio Pleikkari 4:lle. Ja mä ite en omista vieläkään tota sitä Last of Usin Pleikkari 3-versioa, koska on ollut niin paljon muitakin pelejä. Että mulla on vieläkin aika monta peliä pelaamatta, vaikka mä oon aika paljon pelejä päässyt jo niin kuin tänä vuonna läpi. Niin silti sitä niin kuin läpi pelaamattomien pelien listaa, niin lukee niin kyllä siinä edelleen monta peliä pelaamatta. Niin en oo hommannut vielä tuon Last of Usia ollenkaan, koska mä tiesin, että se tulee olemaan varmaan aika kauan aikaa niin kuin korkealla hinnalla, kun se on suosittu peli. Niin nyt sitten kun se tulee tuolle Pleikkari 4:lle, ja nyt se edelleen on varmaan ihan helvetin kallis, mutta silloin mä varmaan kehtaan hommata sen. En sen takia, että se on helvetin kallis, vaan että mä haluun Pleikkari 4:lle lisää pelejä. Mä ostin sen siinä oletuksessa, että tulee varmasti ihan yhtä hyviä pelejä kuin Pleikkari 3:llekin. Ja kun mulla on Pleikkari 3:lle aika monta tosi hyvää peliä, niin mulla on tullut käytännössä valmiin tossa odottelemassa, että sinne alkaa ilmestymään lisää jotain. Tai kun lisää, että alkaa ilmestymään yleensäkin niin kuin japsiropeja ja muuta tämän tyyppisiä. Et mulla on tällä hetkellä edelleenkin tasan yksi peli Pleikkari 4:lle. Mulla ei ole yhtään sieltä nettikaupasta hommattu. Mulla on pelkästään Infamous ja
niin kuin, ei mua oo kaduttanut, että mä ostin sen. Et nyt mulla on tos valmiin, että heti kun sille tulee pelejä, mä voin ostaa ne. Ja sitten siitä päästäänkin mukavasti Destinyin, joka on, että mua alusta asti on aika paljon hypettänyt sitä peliä. Mutta nyt mitä niin kuin lähemmäs ollaan julkaisua menty, se tulee syyskuun 9. päivä. Siihen ei enää pitkä aika. Nyt tällä hetkellä on noi betat pyörinyt siitä. Niin se on alkanut kiinnostaa vähemmän kuin mitä silloin alun perin. Mä en ole ihan varma mikä se syy on, että siitä on vaan niin, kuin niin paljon hypetetty. Plus sit se... Tai mä en oikein tiedä, mikä se loppupeleissä syy on. Mä en osaa luetella, että mikä se syy on, että miksi mua tällä hetkellä se ihan hirveästi kiinnosta. Mutta mä hommaan sen jossain vaiheessa. Aivan varmasti en vielä... Yksi on tietysti se, että kun mä haluaisin pelata sitä kavereiden kanssa, mutta suurimmalla osalla mun kavereista on edelleen... Eiku, voi vittu. Voi. Noni. Niin, suurimmalla osalla mun kavereista on pleikkari kolmonen, mutta ei pleikkari nelosta. Ja sitten, että mä en haluis enää ostaa niinku pleikkari kolme pelejä, jos ne voi ostaa kans pleikkari neloselle. Niinku just toi Last of Us. Et odotin, että sit tulee se remake. Ja nyt hiilaamaan, kiitos. Aha, okei, sit mentiin sit vissiin vahingossa vielä matsiin, se on kiva juttu. Niin toi Destiny on vähän, että... Kyl mä sen jossain vaiheessa hommaan ja neloselle, mut siinä vaiheessa, kun useammalla mun kaverillakin on pleikkari nelonen, et mä voin pelata sitä useamman kanssa. Et mun mielestä ei oo muuten oikein mieltä ostaa, jos sit pelailee vaan yksinään. Kun siinä on kuitenkin se... Mä en tiedä kuinka tarkkaan, minkä tyyppinen se nettipeli siinä on, mutta kun et siinä on nettipelitoiminta. Ja nyt tuli aika helvetin paljon damakeita, nyt käydään taas hiilaamassa. Ja sitten viimeisenä tossa listalla on Monster Hunter 4 Ultimate, elikkä se 3DS:n, se tulee vissiin ihan kohta Japaniin, että niinku joskus kuukauden parin päästä. Tai viimeistään joskus marraskuussa, tai tämän tyyppistä kuitenkin tänä vuonna. Ja sitten Eurooppaan näillä näkymin 2015 vuoden alkupuolella. Niin enköhän mä siihen mennessä ehtinyt sen verran puhki pelaamaan ton Monster Hunter 3 Ultimaten. Ja kyllä mä sitten nyt on niin kuin pelannut jotain pikkasen vajaa 50 tuntia. Se ei varmaan Monster Hunter-pelaajien korviin kuulosta miltään, mutta se, että mulla on ollut niin paljon muitakin pelejä, että en ole ehtinyt pelaamaan sitä niin paljon kuin mitä nyt periaatteessa olisi halunnut. Mutta siis kuitenkin, että on tykännyt sit pelistä tosi paljon. Ja nyt täytyy vähän pyöritellä. Noin. Ja sitten tätä kaveria vasta ei oltu vielä tapeltu. Joo, nyt täällä on... Tää on vissiin viimeinen ennen kuin tulee salijohtaja, että me tän jälkeen aivan varmasti mennään vielä hiilaamaan. Agua Tail. Okei, tää alkoi vähän kuumottaa. Onneksi se missasin kaksi kertaa. Mä katsoin ekaan, että se olisi ollut... Siis no, katsoin, että se oli joku muu isku. Niin ei kuumottanut läheskään yhtä paljon. Ja se meni sinne. Mä niin toivoisin, että mulla olisi toi... Toi. Nyt mä käyn taas hiilaamassa tää nyt. En voi vetää enemmän varman päälle kuin mitä mä vedän nytten. Kun tää on aina ollut vaikea, kun tänne on mennyt. Vaikkei pelaas Nutslokella, että mä pahoin pelkään, että tossa salijohtajamatsi saattaa käydä hirveitä. Niin mä olin selittää sitä niin toivon, että mulla olisi Choice Band, jota mulla ei valitettavasti ole, koska sit mä saisin tolle Gyradokselle tarpeeksi tehoja noihin sen hyökkäyksiin. Tää tarjoaa meille taas jotain Uncharted Berryä. Ja tää lisää bassoa Berryä ja jotain Agrabaa Berryä. Ja siinä oli toi mun pelilista, että tänä vuonna mä nyt oon jo hommaillut jonkun verran pelejä, Steam-seileistä tuli hommattu jonkun verran, ja yksi mitä tässä nyt, no mä nyt en aavistustakaan tästä milloin tää tulee YouTubeen, mutta että tästä rekordaushetkestä niin about viikko takaperin, niin rupesin pelaamaan noita Mass Effectejä uusiksi PC:llä, kun mä olin aikaisemmin vetänyt ne konsoleilla.
Niin nytten mulla on ne kaikki kolme PC:llä, kun mä ostin noin kakkosen ja ykkösen Steam-aleista, kun löytyi tosi halvalla. Ja ykkösen ei mene jo läpi ja nytten on kakkonen menossa. Ja tarkoituksena alun perin oli, että mä olisin mennyt niin kuin renegeenina eli pahiksena sen, mutta en mä sit onnistunut. Et mulla oli aikaisemmin ostettu jo niin kuin fyysisenä toi kakkonen ja kolmonen PC:lle, mutta tota, niin nyt mä ostin ne Steam-aleista. Koska mä halusin, että mä halusin kuitenkin mennä sen ykkösen vielä uusiksi, kun mulla oli pelkästään kakkonen ja kolmonen. Että mä en olisi pystynyt menemään sitä ykköstä uusiksi, kun ne kuitenkin ne valinnat vaikuttaa siinä pelissä tosi paljon. Niin halusin päästä tekemään ne uusiksi, niin menen sitten uudestaan Paragonina, eli hyviksenä, mutta yritän tehdä mahdollisimman paljon eri valintoja, että se tuntuu mahdollisimman erilaiselta. Ja kyllä se on ihan hyvin mennyt tähän mennessä. Mä oon vähän sen ykkösen läpi viime viikolla ja aloitin kakkosen, sitä mä olen ehtinyt pelaamaan vasta yhden kerran. Ja nyt ennen kuin me mennään tohon, niin nyt mä ajattelin, nyt on ehkä hyvä hetki käyttää vähän Rare Candyä. Mä nyt tulin semmoseen lopputuloksen, että on ehkä hyvä vetää parit levelit muutamalle Pokemonille. Esimerkiksi esimiehelle. Ja ehkä Sirkkelille. Ja ehkä Pompullalle. Mä en varmaan kannattaisi säästää, mutta se, että jos me ei päästä tästä matsista läpi, niin me ei päästä tätä peliä läpi. Joten Rain Dance, joo, ei ihan sama. Laitetaan vielä toinen leveli esimiehelle. Ja sitten laitetaan Pompullalle. Ja sitten laitetaan vielä tolle Vatadaurokselle, se kestää kanssa aika hyvin. Ja PP-UP en usko, että tarvii ruveta laittamaan. Tämä nyt tallennan vielä uusiksi, jos käy jotain. Siis ei, että me kuollaan, että mä returaan tähän, mutta jos jäätyy tai jotain, kun on pari kertaa jäätynyt. Ei nyt lähiaikoin. Huhhuh. Nyt ei auta mikään muu kuin... Otetaan... Clearin matsi. Mä en rupee säännellä täältä millään tavalla, koska mä oon niin oikeesti jännittää, että miten tässä käy. 4 Pokemonia. Heti aivan jäätävän isolevelinen Gyarados. Hyvä, aloitetaan Stunsporella. Ja sitten vaihdetaan meidän omaan Gyaradokseen, joka on onneksi isompi levelisempi. Ja nyt sitten muistin, että täällä on tosiaan se helvetin Kingdra, joka tulee olemaan tosi hauska voittaa. En haluu sitä vastaan. Ja otetaan sit Pompulla. Mä en muista yhtään mitä iskuja näillä on. Muuta kuin että... Hei, Thunder Wave on perseestä. Huh! Heitto ku kuumotti paljon. Oi voi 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 voi. Otetaan Dauros. Ja... Katsotaan, tekisit sen helpat normaali damage. Joo. Ai niin, silloin toi Shedski, niin vittu tääkin otti paralyysit. Nyt vetää Hornetakin. Okei, sekin teki aika paljon. Dragon Pulse, okei. Me kestetään vielä toinen, eli se on kritti. Joo. Yes! Kritti tuli sieltä. Sitten tulee Kingdra, okei. Mikähän me halutaan pistää? Mun on pakko laittaa Ritarit arvaamaan ensimmäiseen. Ja vähän pelottaa, mitä tuo käyttää. Ja olikohan... Okei, se tulee Hydropump, joka menee ohi Stunspore, yes! Ja... nyt pitää katsoa, että... mitä mun kannattaa tehdä. Että kun jännittää oikeesti tosi paljon. Tää Pompullalta toi paralyysi pois. Okei, mä hiilailen lisää. Sitten... Ei, Pompulla on liian vähän HP, ei potioni ei riitä. Ja Berryjui, se on ihan paska, joten... Meillä on aika vähän hiilaa sitä meitä, mutta ei voi mitään, mä joudun käyttää Max Potionin Pompullaa. Nyt tulee Dragon Pulse. Okei, se meni sinne. Joo, selvä. Ei voi... Ei oikeesti... Ei voi mitään. Mä en rupee nyt... valittavaa tosta yhtään, vaan mä yritän nyt
päästä tämä mahdollisimman vähän porukkaa kuolee, koska tässä voi käydä se, että tässä kuolee oikeasti paljon jengiä. Tuo teki paljon. Mega Drain. Ei vittu, parasko tuo tarpeeksi? Vittu, pelotin, mulla kuolee tääkin. Jaa. Katsotaas miten toi... Ei, en mä haluu Kunkutart vaihtaa. Mä käytän vaan uuden Max Potionin pompulla, koska tää kestää kuitenkin 2 noita Dragon Pulseja. Ja vielä parempi jos käy noin. Ja nyt tehdään headbuttia, koska meillä on mahis saada toi... Toi... Flinchin. Yes, se kuoli. Dragonair. Okei, mä en voi ihan vieläkään. Mä oon niillä voinut se satanan Fire Blasti. Mitäköhän mun pitäisi tehdä? Okei, mun on pakko yrittää. Tätä samaa taktiikkaa. Noin. Ja nyt vaihdetaan esimies. Ja älä herää. Kiitos. Yes. Ja parannetaan vähän. Ja nyt Ice Fang. Ja nyt Thunder Wave. Ja Lead Seed. Ja yes! Meiltä kuoli vaan yksi. Ja okei, nyt Claire alkaa vinkumaan. Ei kannata mennä sit merkkiin. Meiltä kuoli yksi, mutta en mä nyt vitti ruveta liikaa bilettämään. Mutta se oli meidän tiimin huono Pokemoni. Eli siis no, just pari jaksoa sitten tässä samalla pelisessiolla just selitin sit, että voi ihmetyttää, että se on vieläkin hengissä, mutta niin kuin yleisesti ottaen se palveli tähän asti tosi hyvin. No se Ritoritor voi hyvin, nyt kuulin kans tämmöstä juttua, että se kuoli. Quick Cat, joo, morjes. Menee taas ihan sanat sekasin. Tänne näitten muitten joukkoon. Huhhuh. Hyvin se kyllä pärjäs. Et en mä niinku periaatteessa voi olla vihainen, että toi kuoli. Et se pärjäs tosi hyvin. Ja nytten meillä on aukko tiimissä. Joka me korvataan. Mietin, että pitäisikö meidän korvata se ehkä Karvaimolla tai Liiturilla. Ja no siis no me ollaan kuitenkin nyt tässä niin jakson lopussa, että se, että kuka siihen tulee tilalle selviää sitten ensi jaksossa, jonka lisäksi me mennään, tai kun ensi jaksossa me mennään sen lisäksi, että palkataan tiimillä, niin jos se menee minuutti, tai ei todennäköisesti yhtään aikaa, kun mä oon palkannut sen ennen kuin se seuraava jakso alkaa, niin mennään sinne Dragon's Deniin, napataan joku Pokemoni sieltä, ehkä Dratini, tai no ei alkaa Magikarppia, kun se meillä on onneksi jo. Ja saadaan se meidän johdon viimeinen merkki sieltä, ja lähdetään liigaa kohti. Joten kiitokset Ritarittarelle palvelusta. Hyvin se pärjäs, mutta se oli tosi tärkeä osa tuossa äsken, että me voitettiin toi Claire ilman, että meiltä kuoli niin helvetisti porukkaa, kun meillä olisi oikeasti voinut kuolla vaikka kaikki. Mä en olisi epäillyt yhtään, se olisi ollut ihan mahdollista kans. Mutta eiköhän tää ollut nyt tän rekordassa, se on viimeinen jakso, nyt täytyy vähän palautua. Nähdään ensi kerralla, se on morjes.